Noniin, tervepä tervettä. Meikäläisen nimi on Jonttu Loks ja tervetuloa toukokuisen random vlogin pari. Joo, tää on ja random pöttelyvideo. Joo. Mulle kuuluu ihan hyvää ja joo. Ja. Mitäs muuta? Kesä odotellessa ja... Tästä taisi tulla samanlainen kesä kuin viime edellinen kesä. Toivottavasti vuonna 2022 ei ole tänne, että kaikki mestari perutetaan kesäkuussa. Mä toivon, että mä pääsen viimeistään 2022 kesällä katsoa Ivania. Ja joo. Kyllä. Kyllä. Eilen oli aika hiljaista tupen puolella. Mä myönnän sen, että oli aika... Mulla oli kyllä syyni siihen ja joo. Kyllä. Joo, tänään luultavasti pelistriimiä. Ja joo. Kyllä. Mutta hei, tämä video taitaa olla nyt tässä ja se on moro.